lähdetään taas. Mihin viimeksi jäätiin? I'm back. Ja mun pitäis olla järjellä. Juu. Eihän nää riitä mihinkään. En mä viitti pistää sua tonne ojaa voimailemaan. Mitä se tehtävä laatia? Älä nyt lähtee. Onkohan siinä tullut suurmestarille joku virhe tai noin tehtävien oikein kirjoitusvaiheessa? Niin, että tän pitäis niinku jotain hyödyntää. Onko se luovuudesta? Mitä? Heilahtaako se sua munia siitä? Nyt kun loppuu Herra Jumala aika. Ei saatana, mä en tiedä mitä mä teen. Ei, tää oli taas ihan epäreilu tehtävä. Oi että. On kyllä niin paska peli. Alla joo. Oota nauto enemmän. Katsotaan, kuinka monta kertaa se nousee Pää yläpuolella. Tätä väliin, että ne on aika ikäneet. Se on niinku ihan vaan. En mäkään. Hyötyliikunta on poissuljettu, koska kaikkiin niitä käytetään. Ei jumala. Nostapa. Juu, sillä ihan raskas. Niin. 5 maksimissa. Noin. Pallot tässä. Mun tarvis saada se pallo. Ei mä oo paras. Ilman käsi. Se on se hauskuusaspekti on aina se vaikeus. Sitten näin iskee tommonen ramppipuume. Lisää puuta. Mä olisin tiennyt heti miten mä teen, mutta mulla ei nyt tarvittavia välineitä tässä. Oi. 3 yritystä. Ei tää mikään henkilökohtaisen eräuden huippu ollut, mutta mennään täällä.